Hyvää päivää kaikille. Olen Sari Alasaari ja toimin Altialla Key Account Directorina julkisella sektorilla. Minulla on ilo saada mukaan tähän webinaariin Anna-Kaisa Ojala, Turun kaupungin työkykypäällikkö, ja tulemme yhdessä kertomaan, miten Altiasta on saatu mielenkäyttövoimaa Turun kaupungissa. Ole hyvä, Anna-Kaisa, ja kerro vähän lisää itsestäsi. Kiitos, Sari. Mä oon tosiaan Ojalan Anna-Kaisa ja tulen suuresta Turun kaupungista. Meillä on yli 6000 työntekijää meidän organisaatiossa ja mun omalla vastuualueella on meidän strateginen työkykyjohtaminen. Lisäksi omissa vastuissa on työyhteisöjen tukeminen ja sitten meidän eläkevakuuttajakumppanuuden hallinta. Lisäksi toki sitten tämmöinen sidosryhmäyhteistyö myös muiden yhteistyökumppanien kanssa. Mukava olla täällä. Kiitos. Tässä lyhykäisyydessään on meidän agenda, eli kerron hivenen tästä meidän palvelusta, jonka jälkeen Anna-Kaisa sitten kertoo enemmän Turun kaupungin tavasta käyttää Altian palvelua osana mielen hyvinvoinnin palveluita ja myöskin niistä tuloksista, mitä ovat saaneet. Altialta löytyy niin sanottuja paketteja. Ja mitäs me tarkoitetaan yhdellä paketilla? Meidän palvelu koostuu erilaisista strukturoiduista, konseptoiduista paketeista, ja ne on hyvin erilaisiin elämäntilanteisiin suunnattuja. Ja paketti on aina 5 videotapaamista Altin mielen hyvinvoinnin ammattilaisen kanssa. Ja nämä tapaamiset tehdään tällaisella työvälineellä kuin Verify, videotyövälineellä, jossa me pystytään näkemään toinen toisemme keskustelukumppanin hyvin samankokoisena, jolloin kaikki kasvojen ilmeetkin tulee hyvin huomioiduksi. Ja palvelu on käytössä työajan ulkopuolella, melkein voisi sanoa 24/7. Jos mä lyhyesti kerron näistä meidän paketeista, niin meillä on tämmöisiä psykologisen tuen ja työn ja muun elämän haasteisiin liittyviä paketteja, itsensä kehittämisen ja johtamisen paketteja ja myöskin tukea esihenkilöille ja tiimin vetäjille. Meidän suosituin paketti on Stressed Out. Se on tilanteessa, jossa stressi ei ole enää flowta, vaan se alkaa jo kuormittaa. Overachiever on hyvä paketti kaikille ylisuorittajille. Eli aina henkilö ei itse tunnista näitä tekijöitä, että vaatii hivenen jopa liikaa itseltään. Lost in Transition, tässä on tapahtunut jo monia muutoksia henkilön elämässä ja on vähän suuntakateissa. Lähdetään yhdessä ammattilaisen kanssa selvittämään sitä suuntaa. Feeling down on jo jonkun verran apeutta ilmassa. Ei ole kyse masentumisesta, mutta sohva kutsuu ehkä vähän turhan hanakasti heti työpäivän jälkeen. Ja lähdetään tähän asiaan pureutumaan syvällisemmin. Sitten on enemmän semmoisia henkilön omasta henkilökohtaisesta elämästä lähteviä asioita. Back to business palataan jonkun pidemmän vuorotteluvapaan, sairasloman tai perhevapaan jälkeen takaisin töihin. Love of thinking, parisuhdehaasteisiin, sleepless in Seattle, unihaasteisiin ja SOS-tilanteissa, jossa jokin hankala, vaikea asia on kohdannut. Tämä ei ole suoranaista kriisiapua, mutta hyvin pian jo sen kriisin jälkeen. Sitten on näitä itsensä johtamisen paketteja, Leading Me ja Building Me, erittäin hyvä paketti kaikille uusille nuorille työntekijöille, kun he astuvat työelämään, lähteä miettimään sitä omaa työminää. Sitten meillä on mukana myös yksi tämmöinen coaching-paketti, Good to Great, jossa vastapuolena ei ole Altin mielenhyvinvoinnin ammattilainen, vaan Altin business coach. Myöskin esihenkilöille ja tiiminvetäjille löytyy 3 erityisesti niin kuin tähän esihenkilötyöskentelyyn johtamiseen liittyvää pakettia. Born to Lead, hyvä paketti kaikille uusille esihenkilöille. Ja jotkut meidän asiakkaista tarjoakin sen osana perehdytystä kaikille uusille esihenkilöille. Dream Teamin Process. Tässä on pikkasen kissahännän vetoa tiimin jäsenten välillä ja esihenkilö saa valmiuksia luotsata se tiimi taas yhteisiin tavoitteisiin. Leader in Rough Waters. Täällä on joku asia, joka vaatii semmoisen yhteisen keskusteluhetken ja molemmissa näistä paketeista Dream Teamin Process ja Leader in Rough Waters esihenkilö saa valmiuksia erityisesti tunnejohtamisenkin taitoihin.
Tässä on tämä meidän pakettitarjonta ja tämän lisäksi me pystytään tukemaan koko henkilöstöä tällaisen MyAuntie-sovelluksen kautta, josta löytyy paljon harjoitteita ja lukumateriaalia erilaisiin elämän haasteisiin, työelämän haasteisiin. Ja tosiaan pakettien lisäksi meillä on aina mukana tällainen paketti, jos näin voisi sanoa, että en tiedä vielä, jolloin ammattilainen on yhteydessä tähän loppukäyttäjään ja he pääsevät sitten yhdessä sopimaan, että mikä olisi tähän minun tilanteeseen sopiva paketti. Nämä kaikki paketit on ollut Turun kaupungilla käytössä ja ne ovat nivoutuneet heidän tähän työhyvinvointijohtamiseen, josta sitten Anna-Kaisa kertoo hetken päästä lisää. Ole hyvä, Anna-Kaisa. Kiitos. Näette kohta edessänne meidän hyvinvoinnin tuen kokonaisuuden Turussa. Tämä ei ole aivan täydellinen kuva, mutta aika hyvin kuvaa kaikkea sitä tukea, mitä työhyvinvointiin ja työkykyyn on Turussa saatavilla. Iso osa tuesta on ihan lakisääteistäkin tukea ja meillä on tosi pitkään ollut jo käytössä meidän varhaisen tuen malli eli työkyvyn hallintamalli. Mutta haluaisin oikeastaan teille kertoa sen, että mihin tilanteeseen ja mihin tarpeeseen juuri Auntie on tullut meille vastaamaan. Meillä on isona haaveena, että meillä olisi omassa organisaatiossa kaikilla riittävän laaja yhteinen ymmärrys työkyvyn ulottuvuuksista. Me käytetään paljon tällaisia avainkysymyksiä kuin pystynkö, osaanko, uskallanko ja haluanko. Ja yleensä pystynkö ja osaanko on niitä vähän helpompia ja sellaisia, mistä jo pitkään on puhuttu, mutta sitten ne uskallanko ja haluanko ulottuvuudet on edelleen vähän vaikeasti puhuttavia. Ja Auntie tuli meille tilanteessa, jossa me oltiin jo pitkään pähkäilty, että mikä voisi olla vielä semmoinen tuki ja palvelu, joka auttaisi juuri niiden ura- ja motivaatiotekijöiden pohdinnassa, kuin myös ihan sen oman itsetuntemuksen vahvistamisessa. Näette tästä kuvasta, että Auntie-palvelu sijoittuu meillä tuonne ylläpitovaiheeseen ja selkeästi preventiiviseen vaiheeseen työhyvinvoinnin tuessa, mutta on myös jo hyvä näyttö siitä, että toimii myös työhön paluun tuen vaiheessa palveluna varsin hyvin. Eli meillä on koko henkilöstölle käytössä Auntien minivebinaarit ja MyAuntie-alusta ja sitten tarveharkintaisesti nämä yksilölliset paketit, joista Sari äsken kertoi. Oikealla alhaalla on tuonut yleisenä nostoina esille, että kaikki meidän tuki perustuu aina yksilölliseen tai yhteisölliseen tarvearviointiin, kuin myös Auntie-palvelun käyttö. Ja meillä on sellainen ideologia, että me halutaan palvella meidän henkilöstöä mahdollisimman matalalla kynnyksellä ja mahdollisimman nopeasti. Ja myös tähän niin me ollaan Auntielta saatu kyllä aivan loistava vastaus tähän tarpeeseen. Mennään seuraavassa läpi hiukan Auntien oikeastaan historiaa, meidän yhteistyön historiaa ja sitten Auntista saatuja kokemuksia. Me oltiin aikanaan mukana työeläkevakuuttajan pilotissa, jossa osa meidän henkilöstöstä pääsi testaamaan tämän tyyppistä palvelua. Se oli meille selkeä semmoinen rohkaisu ja saatiin myös näyttöä siitä, että kyllä, että tämmöinen hyvin varhainen tukeminen, valmennuksellinen tukeminen näyttää olevan vaikuttavaa ja meidän kannattaisi itse lähteä sitä kohti. Niinpä me rohkeasti lähdettiin kilpailuttamaan palvelua ensin myös niin kuin omana pilottina ja sitten viime syksynä niin pitkäkestoisemmin meidän palveluvalikoimaan. Me oltiin jo aiemmin havaittu, että varsin pienetkin poissaolomäärät tuottaa selkeästi suurenevaa työkyvyttömyyden riskiä ja meiltä puuttu semmoinen tukipalvelu, mikä voisi olla omiaan kokonaan estämään sen niin kuin työstä poissaolon. Ja me uskotaan, että tässä meillä on sellainen palvelu olemassa.
Me kipuiltiin työnantajana jonkin verran sitä, että minkä verran meidän pitää tukea tilanteita, jotka johtuu aivan täysin muusta kuin työhaasteista. Mutta kun me sitä aikamme sitten kipuiltiin ja pähkäiltiin, niin päädyttiin siihen, että jos loppu tulemaan kuitenkin se sama, eli mahdollinen poissaolo työpanoksesta ja työpaikalta, niin kyllä meidän tietyssä määrin kannattaa tukea myöskin niitä tilanteita, joissa haaste on nimenomaan siellä yksityiselämän puolella. Tähän perään toki mainitsen, että nyt tämänhetkisen käytön perusteella niin enemmän kuitenkin käytetään työperäisiin haastetilanteisiin. Me ollaan oltu iloisia siitä, että löytyy myös leader-paketit lähijohtajille. Nämä ei ollut testissä silloin vielä pilotissa, mutta tuli sit myöhemmin mukaan. Ja meillä on kaivattu myös tätä. Meillä näkyy mittareissa ja kuuluu kentältä, että lähijohtajat ovat kuormittuneita. He kohtaa paljon vaikeita tilanteita työssä ja he kaipaavat myös sellaista ulkopuolista reflektointiapua, että jaksavat työssään hyvin ja saavat vahvistettua omaa niin kuin työn tekemisen suuntaa. Turussa meillä AUNTI-palveluun ohjaudutaan, niin kuin jo mainitsin, niin tarvelähtöisesti ja käytännössä henkilöt ohjautuu palveluun joko meidän työterveyshuollon kautta tai sitten meidän työhyvinvoinnin tiimin kautta. Näin me pysytään myös itse kärryillä, että minkä verran palveluun ohjautuu ihmisiä ja pidetään myös kiinni sellaisista tietyistä palveluun ohjautumisen kriteereistä, jotka me ollaan yhdessä Turussa sanotettu. Me seurataan palvelusta saatuja hyötyjä ja vaikuttavuutta ihan systemaattisesti osana meidän työkykyjohtamista. Ja unohdin tuossa sanoa, että täällä on tämmöisiä muutamia lainauksia meidän palvelun käyttäjiltä, jotka mielestäni kertoo tosi elävästi siitä, että millainen se kokemus AUNTIsta on ollut. Mennään seuraavassa vielä vähän näihin käyttäjäkokemuksiin. Kun on käynyt niitä itse läpi, niin kautta linjan toistuu kokemus siitä, että henkilöllä on tullut selkeä oivallus siitä, että miten paljon hän pystyy itse vaikuttamaan omaan ajatteluun, omiin toimintatapoihin. Ja mä uskon myös, että esimerkiksi omaan ajatteluun vaikka stressistä. Stressed out-paketti on meillä ollut käytetyin paketti ja ihmiset on ollut tosi tyytyväisiä siihen. Ja itse mä uskon, että esimerkiksi se stressikokemuksen laskussa niin osin on kyse siitä, että on opittu tämän valmennusprosessin myötä ajattelemaan stressistä vähän uudella tavalla. Sitä kautta saatu stressiä vähän laskuun ja työtehoa nousu. Meillä on saanut erityisen paljon kiitosta näiden palvelupakettien tosi selkeä struktuuri ja lisäksi selkeät välitehtävät, joita on ollut niiden valmennuskertojen välillä sitten pohdiskeltavana ja tehtävänä omien voimavarojen mukaan. Lisäksi aivan järjestäen meidän ihmiset on kiitellyt, että palvelu on ollut tosi ammattimaista ja hyvin dialogista. Sanoisin, että 90% henkilöt, jotka meillä on käyttänyt AUNTIta, niin suosittelee, että he toivoisivat, että työnantaja pystyisi tarjoamaan tämmöistä palvelua niin varhain kuin ikinä vaan mahdollista. Me on haluttu testata palvelun käyttöön myös työhön paluun tukena ja me on todettu, että toimii myöskin siinä, mutta kyllä meillä painopiste on siellä, että hyvin varhaisen vaiheen tuella ehkäistäisi kokonaan semmoinen poissaolotilanne töistä. Itsetuntemuksen vahvistuminen toistuu meidän palvelukokemuksissa tosi usein, ja se oli itselle ainakin semmoinen iloinen yllätys, ja mä uskon, että se on kuitenkin semmoinen selkeä ydin, minkä ympärille sitä työkyvyn vahvistamista kannattaa rakentaa. Mutta näette myös näistä sitaateista, mitä on nostanut Dialle esiin, että se oman itsen tuntemisen edistyminen on ollut selkeä oivallus ja selkeä asia, jonka osalta henkilö uskoo, että se kannattelee häntä ja hänen hyvinvointia sitten palvelun käytön jälkeenkin vielä pitkään eteenpäin. Mihin suuntaan me sitten ollaan menossa
Turussa, niin meillä on tavoitteena, että kun me hiotaan meidän omia prosesseja, että me saataisiin Auntie ja meidän muutkin varhaisen vaiheen palvelut vielä entistä systemaattisemmin kytkettyä niihin prosesseihin ja niihin tilanteisiin, joissa meidän on mahdollisuus havaita hyvin tämmöisiä hiljaisia signaaleita, esimerkiksi alkavasta uupumisesta tai alkavasta väsähtämisestä. Me panostetaan yhdessä työterveyshuollon ja eläkevakuuttajankin kanssa vahvasti meidän työkykyjohtamiseen, ja samoin tavoitteena on sitten mallintaa vielä selkeämmin sitä, että missä kohdin sitä työkykyjohtamista tällainen varhainen palvelu kulkee ja miten sitä seurataan. Uskon, että me pystytään tätä palvelua käyttämällä vahvistamaan meillä meidän semmoista mielenterveysmyönteistä työkulttuuria, vahvistamaan sitä, että meillä uskalletaan puhua mielen asioista. Me tehdään itse myös koulutustyötä sisäisesti mielen hyvinvoinnin asioissa ihan koko meidän henkilöstölle ja sitten erityisesti lähijohtajille. Ja toivotaan, että sitä kautta meidän lähijohtajat osaa myös ohjata henkilöitä muun muassa tämän Auntie-palvelun piiriin. Isona asiana näen myös sen, että kun meillä on ihan yhteiskunnallisesti tavoitteena, että saadaan pidettyä meidän osatyökykyiset ihmiset mukana työelämässä ja työyhteisöissä, niin tämä palvelu voisi auttaa myös osatyökykyisiä henkilöitä mitä parhaimmalla tavalla. Ja sitten paljon puhutaan tällä hetkellä työnantajien veto- ja pitovoimasta, niin näen itse Auntie-palvelun myös selkeänä veto- ja pitovoimatekijänä Turussa. Lisäksi nostetaan paljon esille aktiivista työuratoimijuutta, ja meillä on tullut hyviä esimerkkejä siitä, että kun henkilö on käynyt Auntie-valmennuksen, niin vaikka ei ole ollut tavoitteena se, että no nyt lähdetään siirtymään vähän uralla tai vaihtaa jotain tehtävää, niin näinkin lyhyt interventio on antanut ihmiselle niin vahvan kokemuksen niin kuin omasta kyvykkyydestä, että on henkilöitä, jotka on uskaltanut tehdä tämän jälkeen niitä pieniä ja työkyvyn kannalta erittäin otollisia siirtoja omalla uralla. Kiitoksia, Anna-Kaisa. Tässä vielä vähän Turun kaupungin tuloksia Auntien palvelusta, ja tämä tulospalvelu on saatavilla Aunti Insights-raportointityövälineestä. Eli ennen kuin henkilö ottaa paketin käyttöön, hän arvioi omaa tilannettaan, ja kun hän on käynyt nämä 45 minuutin videotapaamista Auntin ammattilaisen kanssa, hän arvioi jälleen kerran sitä omaa tilannettaan. Ja todellakin tällaisia tuloksia on Turusta sitten tullut. Eli tyytyväisyyspalveluun 1-10 asteikolla on 9,1. Palvelua suositellaan 97,1%. Ja hyvinvointi on parantunut 24,3%. Ja sitten täällä alhaalla on niitä paketteja, mitä Turussa on käytetty. Ja tuolla alussa kerroin vähän näistä paketeista. Ja todellakin tuo Stressed Out on meidän suosituin paketti. Ja niin on myös Turussa. Ja myös vaikuttavuutta on pystytty mittaamaan täällä loppukäyttäjäkyselyllä. Ja tosiaan tässä tilanne keltaisella paketin käytön alussa, ja sitten kun paketti on käytetty, niin olemme saaneet tällaisia tuloksia, että stressitasot ovat laskeneet 25,6% ja tehokkuus on noussut 15,5%. Eli kaiken kaikkiaan me voidaan sanoa, että tämä palvelu on vaikuttava ja käyttäjät ovat saaneet siitä erittäin positiivisia kokemuksia, ja pystymme tosiaankin näitä raportoimaan myös sitten työnantajalle. Eli tämä palvelu on mukava, helppo loppukäyttäjälle ja myöskin sitten HR:lle ja johdolle. Ja meidän unelma on auttaa miljoonia ihmisiä voimaan paremmin, ja uskomme, että näin on jo tapahtunutkin. Ja sen lisäksi, kun me pystymme antamaan tämän palvelun riittävän varhaisessa vaiheessa, me pystymme todentamaan myös sen, että pystymme vähentämään niitä sairauspoissaoloja ja vähentämään myöskin sitten sitä kautta sairauskustannuksia. Eli palvelu maksaa tietyn ajan jälkeen itse itsensä.
Mikäli palvelu kiinnostaa, niin kerromme mielellämme tästä lisää ja meidät tavoittaa näistä yhteystiedoista. Kiitoksia paljon. Kiitos.